Jumalan armoa ja rauhaa, ystävät, ja tervetuloa tähän evankeliumin iltaan. Mun nimi on Niemen Oskari ja tässä juonnan tätä tilaisuutta. Ja musiikkivastuussa on Henry Hannula ja hänellä on siellä sitten seurakunnasta pari vahvistusta. Ja sitten Herra on lähettänyt meille Kauhajoelta evankelista Leo Niemelän ja vaimo mukana. Olette sydämellisesti tervetulleita. Leo on luvannut sitten haitarilla meille laulaa lauluja ja sitten julistaa meille Jumalan sanaa siinä lopuksi. Ja meillä on tässä yhteislauluja ja evankeliumin sanomaa. Ja sitten lopuksi on myös kahvit tarjolla. Siellä on Tiina ja kumppanit laittanut meille hyvät kahvit, että älkää pitäkö kiirusta. Ja sitten varmasti on rukouspalveluakin kokouksen jälkeen, jos joku haluaa henkilökohtaista rukousta, niin Leo varmaan palvelee myös siinä. Ja hieno nähdä, että sali on täynnä jälleen kerran ja olet tehnyt kuule hyvän valinnan, kun olet tänään lähtenyt tänne Jumalan sanan kuuloon. Mutta ennen kuin aloitetaan yhteislaululla, niin rukoillaan tässä alkurukous. Ja kiitos rakas Jeesus, että me saamme olla täällä sinun nimessäsi koolla. Ja mä kiitän ihan jokaisesta sisaresta ja veljestä, jonka sä oot tänään lähettänyt tänne seurakuntayhteyteen. Ja kiitos, että annat meille jokaiselle kuulevat korvat kuulla, että mitä sä haluat tänä päivänä, Herra, meille puhua itse kullekin. Sä puhut laulujen kautta monesti ja todistusten kautta, mutta erityisesti Jumalan sanan kautta. Ja kiitos, että me tänäänkin saamme kuulla siitä työstä, minkä sä oot tehnyt meidän jokaisen edestä siellä kerran siellä Golgatan ristillä. Ja siellä sä sovitit meidän syntimme ja tarjot sitä pelastustakin tänä päivänä, tässä illassa. Ja kiitos Jeesus, että me saamme uskoa, että sä oot täällä meidän keskellämme. Siunaa tämä yhteinen hetkemme Jeesuksen nimessä. Kiitos Jumalalle, mitkä lauluvalinnat oli Hessu ottanut ja oli oman lempilaulun ottanut tämä ristin tietä näin kuljen kotiin päin. Niin se Oskarin poikakin sai 13 vuotta sitten aika tarkalleen lokakuussa yhtenä yönä laittaa kädet ristiin ja sanoa, että nyt loppuu tämä Jumalaa pakoon juoksu ja sai lähteä tälle taivastielle. Ja tämä laulu on tullut rakkaaksi, koska tämä Golgatan tie on tie, joka vie kerran perille. Ja itselläkin oli elämässä sellaisia, että oli humua ja riemua ja oli niitä maailman valoja ja mutta tässä viimeisessä säkeistössä lauletaan, että kaikki jääköön vaan, huvut riemutkin maan, en käy synnin tietä en. Katso Herrani mua oottavi, kodin suojahan taivaiseen. Ja kiitos Jumalalle, ei ole tarvinnut enää niissä maallisissa huveissa ja riennoissa mennä ja siellä synnin teillä. Ja saa olla kiitollinen Jumalalle, että saa olla tänä päivänä Jumalan lapsi ja saa uskoa sen, että on saanut syntinsä anteeksi. Se on tämän evankeliumin iltankin yksi tärkeitä asioita on se, että julistetaan sitä ilosanomaa, että ihminen voi tehdä sen parannuksen omassa elämässään ja saa sen entisen elämän unohtaa ja saa omat syntinsä anteeksi ja saa sen vapauden siitä, kun saa olla Jumalan lapsia. Jotenkin tuli sellainen mieli, että tänä iltana niin Jeesus haluaa etsiä niitä kadonneita, jotka ei ole vielä löytänyt sitä tietä. Luukkaan evankeliumissa on kertomus Jeesuksesta ja Sakkeuksesta. Ja tämä Sakkeus oli publikaanien esimies ja oli rikas mies. Ja se tiesi, että Jeesus on siellä kulkemassa, missä hän asusteli. Ja hän halusi nähdä, että kuka tämä Jeesus oli. Ja oli pieni mies ja se meni puuhun sinne katteleen ja meni sinne, että näkisi sen Jeesuksen. Ja mutta sitten tultua sille paikalle, niin Jeesus katsoi ylös ja sanoi, Sakkeus, tule nopeasti alas, sillä tänään minun pitää olla sinun kodissani, sinun kodissasi. Sakkeus tuli nopeasti alas ja otti hänet iloiten vastaan. Ja sitten Jeesus sanoi, että tänään on pelastus tullut tälle perhekunnalle, onhan hänkin Abrahamin poika.
sillä ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä on kadonnut. Sakkeuskin oli vielä kadonnut ja hän katseli sieltä puusta ja mulle tuli sellainen ajatus, että ehkä täälläkin on tänään joku sellainen, joka ei ole vielä tullut niin sanotusti sieltä puusta alas Jeesuksen luokse ja ottanut sitä Jeesusta vastaan, mutta tiedätkö, mä uskon, että Jeesus tänä päivänä haluaa kutsua sut alas sieltä puusta ja haluaa etsiä kadonneita. Ja sitä kautta, kun sä tuut sieltä ja otat sen vastaan, niin sä saat sen pelastuksen ja sä saat syntisi anteeksi ja sä saat ihan kaikki se elämä. Itekin, niin kuin sanoin, niin sain tulla tälle tielle 13 vuotta sitten ja tässä sanotaan, että Jeesus on tullut etsimään kadonneita ihmisiä. Niin sitten mä mietin, että mikä on, jos ajatellaan hengellisesti, mikä on se kadonnut ihminen. Niin se on sellainen ihminen, joka ei ole antanut vielä elämänsä Jeesukselle, eli niin sanotusti uudesti syntynyt ja suomeksi sanottuna tullut uskoon. Ja tällainen ihminen, se on vielä siellä pimeydessä ja kulkee pimeydessä ja sanon tässä suoraan, on saatanan vallassa. Kun ihminen on joko Jumalan oma, tai sitten se on sielunvihollisen vallassa ja vietävissä. Niin sielunvihollinen vei muokin 44 vuotta tuolla maailmassa. Tein paljon sellaisia asioita, mitä on katunut tänä päivänä. En niitä halua tässä kellekään luotella. En halua kertoa sitä, että mitä sielunvihollinen sai mun elämässä aikaa. Ennemmin mä kerron sitä, että mitä Jumala on saanut tehdä tässä mun elämässä aikaa. Ja ihminen, joka ei ole vielä tällä tiellä, niin se on ikävä kyllä matkalla kadotukseen, sinne ikuiseen pimeyteen. Jumalan mies oli tämmöinen Paavalikin ja hän oli ennen, voisi sanoa, saatanan soturi. Mä puhun nyt teille suoraan, koska Jumala sanoi, että pitää puhua myös suoraan. Ja kunnes Jeesus sitten ilmestyi hänelle, ja mä luen täältä pätkän teille, että minkämoinen mies tämä Paavali oli ennen kuin Jeesus ilmestyi hänelle. Apostolien teot 26 luku ja luetaan siitä jakeesta 9 eteenpäin. Minäkin luulin, että minun tulee ankarasti vastustaa Jeesuksen nasaretilaisen nimeä. Niin minä teinkin Jerusalemissa. Saatuani ylipapeilta valtuudet, suljin monia pyhiä vankiloihin. Ja kun heitä tapettiin, äänestin sen puolesta. Kaikkialla synagogissa minä usein yritin rankaisemalla pakottaa heidät pilkkaamaan Jeesusta. Menin niin pitkälle raivossani heitä vastaan, että vainosin heitä aina ulkomaiden kaupunkeihin asti. Tämmöinen mies oli Paavali, kunnes tapahtui jotain. Tässä sitten Paavali kertoo siitä omasta kääntymyksestään. Näissä asioissa matkustin Damaskokseen ylipappien antamin valtuuksin ja heidän suostumuksellaan. Silloin keskellä päivää, kuningas, minä näin tiellä auringon paistetta kirkkaamman valon, leimahtavan taivaasta minun ja matkatoverieni ympärillä. Me kaikki kaaduimme maahan ja minä kuulin äänen sanovan minulle hebrean kielellä. Saul, Saul, miksi vainoat minua? Työlä sinun on potkia pistimiä vastaan. Minä kysyin, Herra, kuka olet? Herra sanoi, minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Nouse ja seiso jaloillasi. Minä olen ilmestynyt sinulle sitä varten, että asettaisin sinut palvelijakseni ja sen todistajaksi, mitä olet nähnyt ja mitä olet vielä näkevä, kun ilmestyn sinulle. Minä pelastan sinut oman kansasi ja pakanoiden käsistä, joiden luo minä sinut lähetän, avaamaan heidän silmänsä, että he kääntyisivät pimeydestä valoon ja saatanan vallasta Jumalan puoleen, ja uskon kautta minuun saisivat synnit anteeksi ja perintöosan pyhitettyjen joukossa. Sitten tämä sanoo tälle kuninkaalle, kellekä hän tässä näitä asioita kertoo, että sen takia minä en voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. Ja niin Paavali antoi elämänsä Jeesukselle
Ja hänestä tuli, kuulkaa, Jumalan mies. Hän oli ennen vihollisen soturin, mutta hänestä tuli Jumalan sotilas, väkevä sotilas, mistä me saamme lukea täältä Raamatusta. Ja niin Jumala voi muuttaa ihmisen elämän. Se ei katso sitä mennettä, mitä sä oot elämän aikana tehnyt, pahuutta tai mitä. Jumalalla on valta ja voima nostaa ihmisen kuin ihmisen. Moni voi ajatella, että mä oon niin syntinen ihminen ja mä oon tehnyt sellaisia asioita, että ei musta ole tähän. Mutta kuulit tuossa, mitä Paavalikin oli tehnyt, mutta Jumalalla oli valta ja voima nostaa hänet. Ja niin omassa elämässäkin 13 vuotta sitten, niin saa sanoa ja kiittää, että saa olla tänä päivänä Jumalan sotilas ja tällä paikalla kertoa siitä, mitä Jumala on tehnyt mun ja perhekunnan elämässä. Ja jokaisella meillä on se oma polku, miten me on lähdetty tälle tielle. Ja itsellä oli sillä tavalla, että oma vaimo tuli uskoon 7 kuukautta ennen mua. Ja mun omassa perhekunnassa ei ole uskovia, ei ole mumut eikä papat ollut uskossa, eikä ole suvusta ollut ketään uskovia. Ja elämä oli sen mukaista, kun sielun vihollinen sai viedä. Mutta Helena tuli uskoon ja hän rupesi rukoilemaan mun puolesta. Ja hän sanoi öisinkin, että hän heräsi rukoilemaan mun puolesta. Ja hän oli tuska. Mutta tiedättekö, Jumala lähti kolkuttelemaan sinne mun sydämen maaperälle, niin kuin tuossa on tuo taulu. Ja tuli Jumalan kutsu. Mutta mä juoksin karkuun ja taistelin kaikilla keinoilla sitä vastaan. Mutta Jumala edelleen kutsui ja mulle tuli kova synnin tunto niistä asioista, mitä oli tullut tehtyä. Mutta kiitos Jumalalle, tuli yö, jolloin mä päätin, että nyt mä lopetan tämän taistelun ja annan elämäni Herralle. Ja kiitos Jumalalle, on saanut olla 13 vuotta tällä tiellä ja alkoholit jäi ja kaikki muukin pikkuhiljaa ja saa tänä päivänä kertoa siitä, miten Jumala johdatti siihen ristiin juurelle. Tässä me kuulimme, kuinka Paavalille Herra ilmestyi siellä Damaskoksen tiellä. Ja Jumala ilmestyy meille itse kullekin eri tavalla. Ja mä Tuomon innoittamana niin sain sydämelle kysyä muutamalta, mäkin kerroin tässä 2 minuuttiin, että miten Jumala ilmestyi mun elämässä ja lähti vetämään mua puoleensa. Ja me kuulimme tässä Raamatusta, kuinka Paavalin kohdalla Herra ilmestyi siellä Damaskoksen kadulla. Ja nyt sitten siellä varmaan moni rupeaa räknään, että jos se osuukin mun kohdalle nyt tämä kysymys, niin 2 minuuttia siinä pystyy nopeastikin kertomaan, että kuinka siinä näin kävi. Ja mä sen verran mä aloitan tuosta rakkaasta vaimosta Helenasta. Mä tuun sinne ja Helena saa kertoa, että miten hän löysi tämän taivastiin. On lapsena ollut uskossa ja sitten oli yli 20 vuotta ihan sitä oman tahdon tietä. Mutta sanotaan näin, että siitä maailmasta sai niin kuin, tai ei saanut enää mitään ja aloin kaivata sitä lapsuuden muistoa, mikä oli siitä Jumalan rakkaudesta ja siitä kodin lämmöstä ja siitä rauhasta ja semmoinen ilta oli, että rukoilin. Mä en ollut rukoillut moniin vuosiin oikeastaan ollenkaan, mutta silloin tuli semmoinen huokaisu Jumalan puolen, että anna mulle uskovia ystäviä ja johdata mun elämää. En uskaltanut rukoilla sitä uskoa tulemista, kun mä ajattelin, että musta ei ole siihen. Mutta siitä alkoi semmoinen Jumalan mylly ja työ, että oli semmoinen uusi tuttavuus. Semmoinen ihminen oli kokenut, että hänen täytyisi mua pyytää tänne vapikselle. Mä siinä hetkessä koin sen, että Jumala kutsuu ja semmoinen niin kuin ajatus tuli sydämeen ihan selkeästi, että mitä teet, että hän ei kutsu niin kuin loputtomiin, että on tietty se etsikkoaika. Ja
Mä sitten siinä haparoiden vastasin, että voin mä lähteä sitten sinne tilaisuuteen. En ollut käynyt todellakaan missään hengellisissä yli 20 vuoteen. Ja siellä tilaisuudessa se tuntui, että Jumala puhui niiden todistusten kautta ja laulujen kautta. Ja se oli niin kuin niin semmoista ihmeellistä, että Jumala on todellinen ja ihmeellinen, että hän puhuu nyt mulle. Ja siellä tein sen ratkaisun, että multa tultiin sinne penkkiin kysyä, että haluanko antaa elämän Jeesukselle. Paljon on tapahtunut. Jumala on ihmeellinen ja olemassa oleva suuri pyhä Jumala. Kiitos Helenalle. Ja sitten mä annetaan mahdollisuus seurakunnan pastorillekin kertoa, että kuinka pastori on tullut uskoon ja löytänyt tien taivastielle. Tuomo, ole hyvä. No, se tapahtui 41 vuotta sitten syyskuussa. Siinä on uskovan kodin poika Sinemilestä, äiti oli helluntailainen ja silloin 80-luvun kolme taitteessa mun vanhempi sisko tuli uskoon ja sitä kautta meidän kotiin tuli voimakas herätyksen aika. Isä jätti elämänsä Jeesukselle, mun vanhempi veli jätti elämänsä Jeesukselle. Veljen kihlattu jätti elämänsä Jeesukselle, mun kaksoissisko jätti elämänsä Jeesukselle. Kaikki tapahtui muutaman kuukauden sisällä. Aluksi mä ajattelin, että nyt ei mitään kivaa, että kaikki sisarukset käy vaan hengelliskokouksissa ja niin edespäin. Mutta pienempästä mä oon kaipaan samaa, mitä oli löytänyt, sen ilon ja elämän myönteisyyden. Mä aloin pyytää Jumalalta, että mäkin saisin kokea tämän saman. Eräänä lauantaina syyskuussa 83 tuo Kyröskosken Koskilinnassa sain antaa elämän Jeesukselle. Enkä ole katunut sitä päivää. Sitten jos toinen Helena siitä toisen Helenan vieressä lyhyesti kertoo, että miten Helena on löytänyt tänne seurakunta- ja taivastielle. No, joo. En ole uskovankorin lapsi ja tässä oli kaiken maailman taistelu ja kaikkia oli ja tuntui niin, että tämä elämä menee niin kuin alemmaksi vaan, että mä en tästä nouse enää millään, että pikalla rupesi menee niin kuin huonosti ja kaikki omalla lapsellani ja sitten olin parvekkeella, johon sitten vielä huusi Jeesus, että auta rakas Jumala mua, että mä en jaksa enää, että mä en viittynyt koko tarinaan kertoa meille koko aika tässä, mutta kumminkin huusin siellä sitten, niin se tuli vaan niin kirkkaasti sitten niin ja luovutin elämäni sitten siellä kotona sitten luovutin ja mä en tiedä, sitten kuuntelin niitä YouTubesta niitä lauluja ja kaikki, onko tässä nyt 4 vuotta sitten, niin se tuli vaan niin kirkkaasti mulle, että siinä ei ollut mitään vaihtoehtoja, että minä en sitten Oskarille vai Helenalle soittamatta, nyt mä haluan kasteelle. Että se oli niin selvää, että sinne ei tullut minkäänmoisia paholaisia esteeksi. Että se ei voinut, se tuli niin kirkkaasti, täydellisesti Jeesus mun sydämeen, että siinä ei ollut minkäänmoista estettä. Ja mä oon niin kiitollinen, että mä sain antaa elämäni Herralle, että minä en tässä istuisi tänä päivänä. Mun menneisyyteni oli semmoista sun tämmöistä, mitä mä oon menettänyt, niin varmaan olisin tuolla joku pultsari tai narkkari tai olisinko enää hengissäkään. Mutta Jeesus on pitänyt mun pystyä ja auttanut mua. Ilman sitä en olisi tässä. Eikä olisi mun lapseni, sen varjelevat kädet on ollut mun lapseni perheen ympärillä ja omassanikin. Olisin voinut menehtyä monta kertaa, mutta Herralla oli joku suunnitelma mua varten. Ja mun lastani ja lapseni lapselle. Että kiitos Herralle ikuisesti, en voi millään korvata sitä. Että sain armosta pelastua ja olen Jumalan lapsi ja Jeesus Kristus on mun Herrani. Aamen. Ja itsekin tiedän Helenan elämää, että se on kyllä Jumalan suurta armoa ja rakkautta, että Helena on tänä päivänä tässä meidän keskellä. Nyt on mennyt vähän nuorempaa kaartia, niin viedään tänne seurakunnan vanhimpaan kaartiin. Ja jos Jormakin vielä tähän ihan lyhyesti muutamassa minuutissa kertoo, että miten Jorma on löytänyt tälle taivastielle, ole hyvä. Joo, se oli vuonna 80
minun isäni, joka oli uskossa, hän menehtyi siinä sitten ja lähti sinne taivaskotiin. Ja tämä oli sellainen lähtölaukaus oikeastaan meidän kolmelle veljekselle. Olimme siinä, kun isää saatettiin sitten haudan lepoon sitä savimajaa, mikä oli isässä jäljellä. Sen jälkeen alkoi Herran myllyt jauhaan ja näin minäkin sitten sain kokea sen Jumalan vedon, jota Herra armossaan minuakin kohtaan näin teki, että hän antoi minulle etsikkoajan ja se oli sellainen 4 vuorokautta kotona, aina kun töissä tulin. Olin olohuoneen ikkunan vieressä siinä ajattelemassa elämääni ja itkin siinä sitten ja pyysin Herralta, että minä saisin päästä sellaisten ihmisten joukkoon, jotka ovat sinun omiasi, että minä saisin yhteyden siihen suureen joukkoon, joka kerran taivaan kotiin otetaan. Näin minäkin sitten siinä 4. vuorokautena sitten, kun se ilta siinä kului, niin sitten tuli yhtäkkiä äärettömän suuri sellainen vapauden riemu sydämeen. Se laskettiin kukaan sellaisella Jumalan rakkaudella, jota sain kokea siinä, että Herra kuuli minun rukoukseni ja sain siinä sitten varmuuden siitä, että minäkin saan tulla Jeesuksen Kristuksen ristin juurelle sellaisena kuin olen. Ja sain siinä sitten varmuuden siitä ja sitten muutaman viikon kuluttua minä olin tämän seurakunnan silloisessa pienessä rukouskokouksessa. Minä menin sinne vähän etukäteen ja sitten siellä oli 2 vanhaa pappaa sitten penkillä istumassa ja minä sanoin heille, että voisitte jo te rukoilla minun puolestani, että minä saisin syntini anteeksi ja saisin tulla tähän kokoukseen uskovaisena ihmisenä. Näin polvistuin siinä näiden pappojen viereen ja he sitten rukoilivat minun puolestani ja julistivat minulle Jeesuksen nimessä ja veressä synnit anteeksi. Ja näin minäkin sain sitten lähteä taivastielle ja Jumalan armosta olen tänä päivänä hänen omansa ja näin haluan jatkaa kotiin asti, sinne kotiin, mikä on minun vanhempani jo menneet ja minun yksi veljeni ja hänen vaimonsa ja sitten hänen tyttärensä. Ja näin minäkin odotan sitä hetkeä, kun saan heittää pois nämä valjaat, mitkä ovat olleet minun päälläni. Ja kiitän Jumalaa niistä päivistä, mitkä olen saanut hänen kanssaan viettää. Amen. Ja kiitos jokaiselle, joka nyt kertoi sitä omaa polkua. Ja meillä jokaisella on se oma polku ja tarina, miten me on löydetty tälle tielle. Ja muistakaa ihan jokainen, jos joku on vielä täällä sellainen, joka ei ole sitä askelta ottanut, että Jumala ei heitä yhtäkään pois, joka hänen luokseen tulee ja häntä avukseen pyytää. Hän vastaa varmasti.
on sun elämässä sitten minkälaiset taistelut tahansa. Miten sielun vihollinen vie itse kukin meitä tavalla ja toisella, niin Jumalalla on valta ja voima vapauttaa ja antaa elämän. Ja niin kuin tässä Raamatussa sanottiin, saa tulla pimeydestä valkeuteen, kuolemasta elämään. Aamen. Mä kerron tästä laulusta nyt vähän sen. Ihan nuoruudesta ja lapsuudesta saakka, kun isä tuli uskoon 3 kuukautta äidin uskoon tulon jälkeen. Ja äiti osasi soittaa kitaraa, oli nuorena jo ollut uskossa ja osasi soittaa kitaraa. Ja isähän tietenkin opetti meille kaikki maailmanlaulut, kun me asuttiin tanssilavan vastapäätä. Että mä opin kyllä kaikki, mitä sieltä tuli. Ja isä oli hyvä laulaja ja hyvä viheltäjä, vaikka sitä ei kyllä sisään saanut tehdäkään. No sitten isä sanoi, että voisiko hänkin saada tuollaisen kitaran, että olisiko hän taitoa siihen. Niin äiti sanoi, että hän opettaa sulle 3 mollisäveltä ja 3 duurisointua. Niin isä sanoi, että enhän minä sellaisen, en mä niin monta osa millään, että ei kun millään, mitään helpompaa ole. No sitten äiti sanoi, että on, mä tiedän yhden laulun, missä on vain 3. Ja se on tällainen laulu kuin mun syntini, kuormani kaikki. Se ennen oli sellainen sävel kuin mun syntini sanotus, että mun syntini, kuormani kaikki, mun syntini, suuret kaikki. Ja se tuli isälle sellaiseksi lauluksi, että hän tahtoi sen laulaa usein ja hän lauloi sitä työpaikallekin. Hän oli muurarina ja hän lauloi sitä samalla lailla, kun hän laittoi tiiliä tiilen päälle, niin hän lauloi tätä laulua ja mun kaverit sitten kuunteli, jotka kantoi sitten tavaraa siihen. Ja sitten hän huomasikin, että tämä on helppo laulu, että kun tämä menee E-mollis, meni kyllä vähän korkealle, että nyt me vissiin otetaan se D-mollit, että Leukin saa tulla mukaan tähän D-molliin. Niin siinä oli sellainen kohta, että sitä E-mollia ei tarvitse missään mitään soi, mihinkään painaa edes. Sinne vaan vetää. Ja hän sanoi, isä sanoi, että no se on helppo laulu, että hän sitten aina vetää näin, kun ei tarvitse mihinkään painaa, niin hän oppi heti soittamaan kitaraa. Ja tämä oli hänen sellainen laulu, että hän lauloi sitä varmaan ihan viimeiseen saakka. Mulla tuli kuulkaa vahvasti sellainen ajatus mieleen.
ettei vaan joka vielä Suomeen tule kunnon herätys. Siitähän on jo puhuttu ihan yleisissä noissa sähköisissä laitteissa, kuinka nuoret miehet Suomessa nyt etsii Jeesusta pelastajakseen. Ja nyt meidän tehtävämme on tosi lailla rukoilla ja auttaa, että ihmisiä tulisi uskoon. Ja sitten kun täällä ensi pyhänä vierailee, Mari Palomäki, hän kuuluu sinne meidän seurakuntaan, niin kyllä kannattaa tulla kuuntelemaan. Mari tekee tosi hyvää työtä ja sen puheet, mitä hän kertoo ja noin, niin ne on hyvin koskettavia. Tulkaa kuuntelemaan. Ja jos haluatte tietää, missä minä olen ensi pyhänä puhumassa, niin minä olen Jalasjärven vapaakirkossa. Että aina vaan nämä lisääntyy nämä tällaiset kutsut. Mutta ajattelin haastaa teitä mukaan sellaisen, jota aikoinaan laulettiin yhdessä Daavidista. Kun Herran hiki valtaa minut, mä rukoilen kuin Daavid. Ja sitten, kun Herran hiki valtaa minut, mä kiitän kuin Daavid. Kolmas kestö. Kun Herran hiki valtaa minut, mä ylistän kuin Daavid. Ja sitten neljäs. Kun Herran hiki valtaa minut, mä taistelen kuin Daavid. Ja lopuksi viimeinen, viides. Kun Herran hiki valtaa minut, mä voitan kuin Daavid. Onko tuttu? No niin, kaikki sitten mukaan. Soitinkin sulla tuo, tämä tuttu varmaan luottamuksen.
Jeesukseen voit asettaa ja kaikki muutkin voitte tulla. Usko Jeesukseen. Luottamuksen Jeesuksen voit asettaa, koko elämäsi hänelle luovuttaa. Veri Jeesuksen nyt sovituksen tuo, pyhä henki sisimmässä uutta luo. Usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteet maan, se on enemmän kuin osaamme me ajatellakaan. Se on rakkaudella ojennettu käsi Jumalan, johon tarttumalla elämystä vaan. Moni rukouksi vastauksen sai, moni vastausta odottelee vain. Vaihtuu anomukset aina kiitokseen, se totta on kuin luottaa Jeesuksen kaikki mukaan. Usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteet maan, se on enemmän kuin osaamme me ajatellakaan. Se on rakkaudella ojennettu käsi Jumalan, johon tarttumalla elää uskallaan. Pyhän hengen voimaa tänään tarvitaan, pyytäessään sitä varmasti myös saan. Se tarkoitettu myöskin sulle on, ota vastaan tämä voima maksuton. Usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteet maan, se on enemmän kuin osaamme me ajatellakaan. Se on rakkaudella ojennettu käsi Jumalan, johon tarttumalla elää uskallaan. Ja vielä yksi. Tämä laulu, mä muistan, siitä on kymmeniä vuosia aikaa, kun mähän olen Sodankylästä niin kuin lähtöisin. Niin siellä oli, kun se prätis telttakokousaika, kun siellä vieraili vapaakirjoista sellainen lauluryhmä, tätä ryhmää. Minä en muista, mikä sen nimi oli, mutta ne lauloi sellaisen laulun, kun elon toiselta puolen rantaa löytyi ihana kirkkauden maa. Ja voi, että he laulavat kauniisti. Ja kyllä se kosketti hyvin voimakkaasti. Mikä ääni on? Tämä on siis molti. Vielä tänään, nyt vaan.
toiselle puolelle ties. Näetkö rannalla Jeesuksen armaan? Näetkö kätensä arpiset nuo? Sä milloinkaan pety, et varmaan noihin käsiin, jos elämäs tuo. Kuinka monelle oli tämä laulu tuttu ennestään? No niin, kyllä oli aika, mutta eikö kaunis, eli hyvä laulu edelleenkin. Elokuussa Seijan kanssa vierailtiin monilla paikkakunnilla, oli se peräti 6 seurakuntaa sillä matkalla, ja me käytiin sellaisessakin seurakunnassa, joka oli Juuassa. Ja siellä minä kuulin, kun eräs vanhimmistoveli kertoi 3 eri tapauksesta, kuinka Jumala oli hänelle ilmestynyt. Hän kirjoitti minulle tänne paperilapulle kaikki nämä tapahtumat. Ja yksi oli sellainen, että he olivat olleet naimisissa jo jonkin aikaa, mutta eivät saaneet lasta. Totta kai he rukoilivat ja rukoilivat, mutta ei vaan. Ja sitten olin vieraillut Juuassa, siitä on aikaa, ja olin siellä puhujapaikalta ilmoittanut, että on eräs pariskunta, jotka olette rukoilleet Jumalalta, että saisitte lapsen. Ja olin sanonut, että Herra tulee sen antamaan, ja kun he tulivat sitten esille, niin olin kysynyt, että kumman te haluatte, tytön vai pojan. No ei kuulemaan silloin ollut mitään väliä. Ja niin siinä sitten kävi, Herra kuuli, ja heillä on nyt sitten ainakin tämä lapsi, että varmaan useampiakin. Ja sitten siellä oli muitakin asioita, missä Jumala oli ilmestynyt parantavalla tavalla. Aika erikoisia asioita, yhdelle miehelle näin monta tapahtuu verrattain lyhyessä ajassa. Tämä vaan kertoo sitä ja todistaa sitä, että Jeesus on samaa eilen, tänään ja ihan kaikkisesti. Se on, ystävät, sillä tavalla, että meidän kannattaa tosissaan rukoilla ja odottaa, että Herra ilmestyisi. Ja missä sen parempi on Herran ilmestyä kuin tällaisessa hengellisessä kokouksessa. Ja minua aina niin siunaa tuo valtava lupaus, että missä 2 tai 3 on koolla, siellä hän on heidän keskellä. Se on täsmä lupaus. Ajatelkaa, ystävät, tämä ei ole mitään tahansa. Tämä on Jumalan sana. Tämä on varten otettava. Tänäkin iltana Jeesus on meidän kanssa. Eiköhän tästä muuten mitään tulisikaan, jos ei Herra ole meidän kanssa. Oli mukava kuunnella noita henkilökohtaisia todistuksia, kuinka Jeesus on itse kunkin pelastanut. Mulla on hyvin tuttu Raamatun kohta, pari jaetta. Luen täältä Jesaja 55 ja jakeet 10 ja 11. Niin kuin sade ja lumi tulevat taivaasta, eivätkä sinne palaa, vaan kostuttavat maan, tekevät sen hedelmälliseksi ja versovaksi niin, että se antaa kylväjälle siemenen ja syöjälle leivän. Niin käy myös sanani, joka minun suustani lähtee. Ei se palaa luokseni tyhjin toimin, vaan toteuttaa sen, mitä minä haluan, ja saa menestymään sen, mitä varten minä sen lähetin. Kuka minua valtavasti siunaa jälleen kerran. Että Jumalan sana, jonka Jumala on meille antanut, lahjoittanut ja uskonut, se ei ole mikään turha sana. Ja tänäkin iltana me voimme kiittää Jumalaa siitä, että koska Jumala on lähettänyt sanansa, niin se ei tyhjänä palaa takaisin. Uskotaan ja luotetaan siihen, ja olemmehan me nähneet ja kuulleet, mitä Jumalan sana on saanut aikaan
kun sitä on saavutettu ja pidetty esillä. Se ei tyhjänä palata takaisin, vaan Herran sanalla on tehtävä. Ja Jumalan sanalla on täällä maan päällä tehtävä niin kauan, kun olemme arvon ajassa. Me varmaan tiedämme tämän päivän tilanteen, joka vallitsee maailmassa. Aika pelottavaa, aika masentavaa. Ja aina vaan mennään pahempaan suuntaan. Tuossa jo sanoinkin yhdelle ystävälle, että saa nähdä, milloin räjähtää. Elämme lopun ajoissa. Ja sen tähden, saakoon Jumala nyt niin täällä Suomessakin oikein uudistaa seurakunnan. Oikein perusteellisesti. Niin vanhimmistoveljet, kun me saa näitä pastorit kaikki, että saisimme oikein voimallisesti julistaa täällä evankeliumia ja yrittää saada ihmisiä uskoon. Se oli Paavalin elämän tärkein tehtävä, saada mahdollisimman monia ihmisiä uskoon. Olkoon tämä meidänkin tärkein tehtävä, saada ihmisiä uskoon. Niin, miksi sana ei palaa tyhjänä takaisin? Minä jo sanoin vastauksen. Sanalla on tehtävä. Ajatelkaapa ystävät. Oli tällä puolella kuka tahansa, julistamassa, saarnamassa kuka tahansa, kun Jumalan sanaa saarnaamme, kun Jumalan sanaa pidämme esillä, niin se ei tyhjänä palaa takaisin. Halleluja. Siksi meidän tulee nöyrästi ja vakaasti kiittää Jumalaa, että hän lahjoitti meille sanansa. Mistä me muuten tietäisimme? Ei mistään. Mutta Herra antoi meille sanansa. Jumalan sanastahan voitaisiin puhua ja saarnata hyvin paljon, mutta nyt otan vain esille kolme eri ominaisuutta. Ensiksikin Jumalan sana on elävä. Oletteko samaa mieltä? Amen. Nyt mun täytyy kukaan tunnustaa sellainen erehdys, että kun tulin uskoon vähän yli parikymppisenä ja sitten Jumala kutsui heti valtakuntansa työhön, niin minulla oli aika pitkään sellainen väärä käsitys, että evankeliumi on vasta silloin voimallinen ja voimassaan, kun saarnamiehet huutaa ja hyppii ja osuu. Niin. Tai ovat voitelussa. Vasta silloin Jumalan sana on voimainen, mutta kiitos Jumalalle. Ei se näin ole. Jumalan sana on itsessään voimallinen, elävä ja voimainen. Se on elävä, tämä Jumalan sana. Niinpä sanotaan näin, että Hebrealaiskirje 4. luku ja 12. siinä alussa sanotaan, Jumalan sana on elävä. Ja ystävät, kun me julistamme tätä elävää Jumalan sanaa, niin se aina synnyttää uutta elämää. Täälläkin on kymmeniä, jotka ovat saaneet uuden elämän vain sen perusteella, että sinä sait kuulla elävää evankeliumia Jumalan sana. Jumalan sana on elävä Jumalan sana. Jeesus sanoi Johannes 6:63. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja ovat elämä. Huomaa tämän järjestys. Ovat henki. Eihän voi elämää olla muuten, jolla ei ole henki. Niin, se on kaikki kuollut. Ajatelkaa, kuinka paljon maailmassa, näissä suurissa kirkkokunnissa, ihmiset palvoo Jumalaa, jopa keskellä päivää polvistuvat, mutta ovat silti kaukana Jeesuksesta. Miksi? Heillä ei ole Jumalan sana, niin kuin se on kirjoitettu. Ja minua joskus aivan säälittää, kun ajattelee. Ne on niin tosissa ja hartaita. Siksi on niin tärkeää, että Jumalan sana julistetaan sellaisena, niin kuin täällä Oskarikin julisti hyvin suoraan, niin pitääkin. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja ovat elämä. On se vaan merkillistä, kun Suomeenkin tuli tämä väkevä evankeliumi pyhässä hengessä, niin alkoi tapahtua, syntyi liikettä. Ihmisiä tuli uskoon. Jopa kyläkunnittain. Ihmiset teki parannusta ja vapautuivat synnin kahleista ja siteistä. Ei se ole ihme, jos tänä päivänä nuoret miehet ovat kyllästyneet tähän maailmaan. Ja haluavat tosissaan kohdata sen Herran,
jolla on kaikki valta taivaassa ja maailmassa. Ja hän on Jeesus, Jumalan poika. Ja me autamme heitä, meidän nuoriamme, rukoilemme jatkuvasti heidän puolestaan, että Herra saa ilmestyä. Vanhan testamentinkin puolella me näemme, kuinka Jumalan sana on voimallinen ja saa aikaan ihmeitä. Ajatelkaa ensimmäinen Mooseksen kirja, ensimmäinen luku, jakesta yksi eteenpäin. Mainitaan 9 kertaa tämä sama ajatus, lause. Jumala sanoi, näin myös tapahtui. Jumala sanoi, ja näin myös tapahtui. Aivan niin kuin Herra on puhunut sanassaan, niin myöskin tapahtui. Miksi tänä päivänä tapahtuu ihmeitä eri puolilla maailmaa? Miksi monet vaikeasti sairaat paranevat? Miksi jopa kuolleita herättää? Sen tähden, koska Jumalan sana on elämä. Hallelujaa. Siinä on Jumalan ihmeinen vaikutus. Mutta kaikkein suurin ihme on, mitä me täällä ihmisenä voimme kokea, on tämä, mistä Pietari kirjoittaa. Ensimmäinen Pietarin kirje 1 ja 23. Tehän olette uudesti syntyneet, ette katoavasta siemenestä, vaan katoamattomasta Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. En tiedä, onko täällä toisia sellaisia, kun minä olin, sieltä Lapista kotoisin Sodankylästä, niin ei siellä, en mä muista tosin koskaan kuullut puhuttavan uudesti syntymisestä tai pelastuksesta. Se oli parannuksen teko tai uskoon tuleminen. No hyvä näinkin. Mutta sitten kun itsekin aloin tutkia Raamattua lukea, niin kuinka paljon Raamattu puhuu uudesti syntymisestä. Ja Jeesus veti sen niin kerta kaikkiaan tärkeäksi sen, että jollei ihminen uudesti synny ylhäältä, se ei ole näkevä ja se ei ole pääsevä Jumalan valtakuntaan. On se vain niin tärkeästi. Ja kun tähän uudesti syntymiseen, me ihmisinä emme voi mitenkään, emme millään tavalla vaikuttaa. Ainoastaan on se, niin kuin täällä Oskari velikin sanoi, me teemme parannuksen ja uskomme Jeesukseen, niin Herra tekee tämän ihmeellisen työn, eli uudesti syntymiseen. Ja se on kyllä kuulkaa ihme. Ja jos tätä uudesti syntymää ei olisi, että meidän vaan pitäisi lyöttäytyä johonkin porukkaan ja yrittää olla sitten harrasta ja muuta, ei se ainakaan minut olisi ikinä onnistunut. Oma sellainen kaveri, ei olisi koskaan onnistunut. Mutta kiitos Jumala. Vaikka vanhin veli sanoi sitten, kun meillä oli toista vuotta ikäilua, niin mä olin aika railakka kaveri sille nuorena, niin sanoin, että joo, kyllä mä sen pojan tunnin, kun se kuulee, että mä oon tullut uskoon. Ei sillä luonteella kauan uskossa pysytä. Ei sillä luonteella kauan uskossa pysytä. Mutta kiitos Jumalalle, vuonna 66 tuli jo usko, että aika kauan. Ja tiedättekö mitä? Ehkä ennenkin täällä olen sanonut. Kun olen lukenut tämän kirjan läpi muutaman kerran, niin täällä ei puhuta ollenkaan siitä, että vilkkaat ei peri Jumalan valtakuntaa. Niin. Jumala on meidät luonut. Ja on hyvä, että me olemme kaikki erilaisia. Hän tulisi yhtään, mitä olisi kaikki olisi samanlaisia. Ja mitä olisi kaikki olisi samannäköisiä. Niin. Niin. Se on suurin työ, minkä Jumala tekee ihmiselle. Ihminen uudesti syntyy. Hänestä tulee, ei vain johonkin seurakuntalainen, vaan hänestä tulee Jumalan lapsi. Joko rupeaa jubileilla? Jumalan lapsi. Ja kiitos Herralle. Ei tässä nyt tarvitse kovin rohjataksi heittäytyä rohkenään sanomaan. Ei täällä enää kauan tallustakaan. Pian ollaan perillä, voittajina. Mutta nyt ystävät, on vielä työn aika. Nyt meidän tulee voittaa sieluja Jeesukselle. Pannaan kaikki likoon. Niin, että saisimme johdattaa ihmisiä uskoon Jeesukseen Kristukseen. Niin, me olemme syntyneet katoamattomasta Jumalan ja pysyvän sanan kautta. Jumalan sana on pysyvä. Se on vielä ikuisuudessakin voimassa. Niinpä Pietari sanoo, Johannes 6:68. Herra, kenen tykö me menisimme? Sinulla on iankaikkisen elämän sana. Niin. Ei ole kenelläkään muulla kuin Jeesuksen. Ei kenelläkään muulla.
Ja minua tämäkin siunaa. Minä joka aamu kiitän Jumalaa monistakin asioista, mutta erikoisesti tästä. Että Jeesus on sama tänään, eilen ja iankaikkisesti. Niin. Hän on meidän kanssamme joka päivä, niin kuin hän lupasi olla ihan loppuun asti. Kenen tykö me menisimme, sillä sinulla on iankaikkisen elämän sana. Ja se oli tästä siitä, että Jumalan sana on elävä ja se on todella elävä. Sitten menemme toiseen asiaan. Sama kirje, Hebrealaiskirja 4.12. Jumalan sana on voimallinen. Ja niin kuin tässä jo kerroin, niin minulla oli pitkään sellainen käsitys, että se on vasta silloin Jumalan sana voimainen, kun me itse koemme sellaista voimaa ja tällaista. Että se on vasta silloin. Mutta nyt sitten myöhemmin niin se on selvinnyt, että Jumalan sana on itsessään voimaa. Ei sitä meidän tarvitse yrittää tehdä voimaksi. Se epäonnistuu. Siitä ei tule mitään. Se on itsessään voimallinen. Ja me tarvitsemme elävää ja voimallista Jumalan sanaa. Ajatelkaa, sekin on valtava Jumalan teko. Me emme sitä näe, mutta me koemme sen. Kun me uskomme Herraan Jeesukseen koko sydämestämme, niin me saamme kaikki synnit anteeksi. Ja me vapaudumme kaikista synnin kahveista ja sideistä. Olen rukoillut ihmisten puolesta, jotka ovat vain juopotelleet ja juopotelleet. Elämä on mennyt täysin raunioille. Mutta he ovat tulleet hengelliseen kokoukseen. Esimerkiksi Kemijärvellä. Tuli mies kokoukseen. Tämänkin on varmaan kertonut teille. Hän oli sieltä Lapista kotoisin, aivan ressukka juoppomies. Vuoron perään hän kävi eri lääkäreiden vastaanotolla. Ja eräskin lääkäri sanoi, te olette Pohjois-Suomen juopoin mies. Ajatelkaa, suoraa puhetta. Mutta nyt tämä Pohjois-Suomen mies tulee Kemijärvellä hengellisen kokouksen ja kuuntelee siellä kiltisti, vaikka on humalassa. Kuuntele tarkkaan. Ja kun annan tilaisuuden, jos joku haluaa tulla esille rukoiltavaksi, niin tule. Tämä lähtee ensimmäisenä. Tarkkaan. Ja kun hän tulee, hän seisoo siinä. Ja hän sanoo, kun kysyy, mitä haluat? Hän sanoo, minä haluaisin vapautua alkoholista. No kukaanpa ei haluaisi näistä vapautua. Mutta mä en ollut tähän vastaukseen aivan tyytyväinen. Mä tein vastakysymyksen. Etkö sinä haluaisi antaa koko elämäsi Jeesukselle? Nyt kuuli hyvä vastaus. No sitähän minä tarkoitin. Se tyydytti minua. Joo. Ja kun rukoilin, no ei hän paljon tarvinnut, kun muutenkin jos ne horjuivat. Hän kaatui lattialle. Ja minä kuuntelin, mitä se mies nyt puhuu? Kuulkaa, tämä Lapin juopoin mies makaa lattialla ja kiittää Jeesusta. Ja sain kuulla jälkeenpäin, hän on ihanasti päässyt uskoon. Mun teki mennä jatkaa, vaikka te olette varmaan tämän kuulleet, mutta jos teillä on yhtä huono muisti kuin minulla, niin tämä on aivan uusi asia. Tätä sitten kerroin Helsingissä Mäntymään kentällä, telttakokouksessa, tämän tapauksen. Pohjois-Suomen mies on tullut uskoon. Niin siellä kesken minun puheeni huutaa, no täällä on sitten Etelä-Suomen juopoin mies. Kuka, nyt mä haluan muistuttaa meitä, älkäämme olko liian tärkeitä uskovaisina. Älkäämme olko liian pyhiä, vaan olkaamme normaalia. Minulla oli varaa keskeyttää saarna, koska on tärkeästä asiasta kysymys. Kun ihminen haluaa tulla uskoon ja saada synnyt anteeksi, eihän tämän tärkeämpi ole olemassakaan. Tule uskoon. Minä huusin, no tule tänne ja mies tulee lavalle. Ja kuulkaa, julistin synnit anteeksi ja sain kuulla, että hän on käynyt uskovin kanssa liittynyt seurakuntaan. Paikallis seurakuntaan. Että kyllä sinä kuulkaa, Jumalan voima tarvitaan, että ihminen, joka on kymmeniä vuosia ollut määrätyissä kahveissa ja siteissä, synnin orja vanki, niin pääsee irti ja vapaaksi muutamassa sekunnissa.
Mitä se ylivainoinen niin sanoo, että ei siihen mene, oliko se 2 sekuntia, kun ihminen pelastuu. Niin. Ei siinä kauan mene. Se on vain se, että minä uskon Jeesus sinuun, ja silloin kun sinä uskot häneen, niin sinä saat syntisi anteeksi. Näin se menee. Jumalan sana on voimallinen. Roomalaiskirjassa sanotaan 1:16, minä en häpeä evankeliaa. Kuinkahan moni meissä on hävennyt? Ehkä tulee mieleen tilanteita. Häpesimme evankeliumia, emme rohjenneet, emme uskaltaneet mitään puhua, vaikka sydämessä koimme. Mutta Paavali jatkaa, sillä se on Jumalan voima. Evankeliumi on Jumalan voima. Ja se on edelleenkin. Ei sinun tarvitse mistään muusta huolehtia kuin siitä, että sinä tulet syntisenä Jeesuksen luokse. Ja uskot häneen, niin kyllä hän tekee lopun. Herra, se on, joka pelastaa. Ei vapaa kirkko, ei helluntai, ei baptisti, ei mikään muukaan. Se on Jeesus, joka pelastaa. Halleluja. Se on Jeesus, joka pelastaa. Paavali kirjoittaa ensimmäisessä Tessalonikaiskirjassa 1:5. Kuuntele. Meidän evankeliumme ei tullut luoksenne ainoastaan sanoina, vaan myös voimana. Hallelujaa. Edelleen mun tekee vielä kertoa tämänkin. Mä en enää muista, mitä kaikkea mun kertotaan. Täällä niin monesti käy. Mutta haluan tuoda esiin käytännössä sen, että kuinka tämä evankeliumi on todella Jumalan voimaa.